Mun nimeni on Sanna Koljonen ja mä olen suomalainen perhokalastaja. Perhokalastusta tavallaan lajina, niin se on varmasti yksi vaatimimmista. Tälläkin hetkellä me ollaan kengiksessä, mikä on ehkä mun lempikalastusmesta kaikista kalastuspaikoista maailmassa. Ja mä sain täältä viime elokuussa mun suurimman Itämeren lohen, enkä mä unohda sitä ikinä. Mutta Torniojoessa sä voit helposti saada metrin kokoisen lohen, voit saada 15 kilosen lohen, voit jopa saada yli 20 kilosen lohen. Ja siinä on tavallaan se kaikista jännittävin osuus, ainakin mulle perhokalastajana. Mä odotan sitä hetkeä, milloin mun perhon ottaa 20 kilonen lohi.